Presta vaan kaikille vitun Taneli! Tässä videossa me palataan OG Fortnitea taas jälleen kerran. Ja tänään meillä on silmät kii ländääminen haaste. Elikkä OG Fortniteissa silmät kii ländätään. Mä en edes katsottuna minimappia sen takia, että mä en tiedä yhtään missä mä meen. Eli mä ländään ihan sattumaisen randomilla. Ja se talo, mihin mä ländään lähimmän, niin mä joudun luuttaa sen talon. Ja niillä luuteilla mun tää selvii koko matsi. Mä toivon, että mä saatko aivan hemon hyvä. Oikeastaan OG Fortnite on niin hyvää. Ja jos te olette täällä kanavalla uusia, niin kaikki pistää kanavan tilauksia ja pistäkää like videolle. Niin te ootte A-luokan urostaneleita. Ja käykää kaikki laittaa koodi ARSKA kahdella alla loppu item soppi. Jos te haluatte jatkoskin OG Fortnite, niin pistäkää like videolle, sillä mä näen, että kuinka moni oikeesti haluaa OG Fortnite videoita. Mä oon valmis. Mis mun näppäimistä on? Mä en tiiä. Oh, tässä. Tässä on hiiri. Okei, mennään toi. Mua pelottaa. Mua oikeesti kuumottaa. Mulla on jotku housut jalas. Siis mitä vittu mä selitän? Mulla on housut päässä. Nyt lähdetään tsekkaa, mihin mä oikeesti spawnan. Mulla ei mitään aavistusta. Venakka. Mulla on pakko ottaa heti pois, kun mä en tiedä, mitä mä. Siis mä vanno. Siis toi talo. Tätä mökkiä ei lasketa taloksi. Tätä ei vittu lasketa, haloo. Mä vannon. Tätä paskaa ei lasketa. Tohon kuuluu tää ja tää. Niin nää on sama asia, sovitaan. Ei mä vittu. Siis tästä tulee maailman tylsin haaste, jos mä en ota tätä taloa. Mä en saisi vittu asetta käteen. Siis paskin paikka rehellisesti, mitä olisi voinut ikin tulla. Mä oon niin pettynyt. Okei, no niin, no tästä voi oikeesti vielä rakentaa hyvä peli. Mä vaan toivon, että mä saan haulikon. Mä oikeesti vaan niinku anelen, että mä saan haulikon, koska mä oon, tiedätkö, haulikolla on aina niinku helppo. Okei, vitun tanelit. Tästä tulee ihan vitun hyvä peli. Mä vannon vitun tanelit. Toinen pikseli! Taneli, tästä tulee ihan vitun crazy peli. Siis mä oon niin onnekas. Siis mä ajattelin, että mä olisin saanut oikeesti yli pelkästään SMG-kantoon. Mutta näillä selvennetään tää peli. Mut sovitaan niin, että jos mä tapaan vihollisen, mä en saa ottaa mitään häneltä kantoon, paitsi raksat ja ammot. Eli semmonen perus. Siskonit mä saa ottaa ja noin. Ja noi ammot mä saan ottaa, mutta mä en saa ottaa esimerkiksi siltä minejä, en mitään aseita vaihtaa. Tää on tosi hyvä. Mulla on yksi tosi hyvä alku. Nyt mä menen vaan tuplaveen. Mulla on ihan hyvä sieldi, ja hyvä sielitkin kyllä oikeesti rehellisesti. Mä aion tappaa kaikki pitun tanelit täältä servulta. Avanno, mä en koita tän jälkeen enää yhtäkään kertaa tätä haastetta. Mä en tee video, jos tää ei tee ykkösellä. Haman. Haman, chatti! Come on! Räppejä ja pädejä saa ottaa, ja just nää kaikki raksat ja ammot, mut ei mitään niinku muuta luuttia. Siellä mähistää jo. Mikä sä vitu tonttu, vitun puutarha tonttu? Okay. Mitä sä äänet siinä, veli banaani? Venaa, nyt on sä vitu täällä. Miten tässä pääs näin roisisti käymään? Mä melkein kuolin tolle vihulle. Mä melkein kuolin tolle vihulle just.
taas... Ei! Sillä on ollut spasin! Sillä on ollut spasin, mä en saa ottaa. Siis mä en tiedä, pitäisikö noin sieltä saada ottaa. Ei ehkä sieltä, okei, okay. ei saa ottaa sieltä. Hyvä. Mä oon tulossa aina. Mä en jaksa tänne. Et sä jää jumalauta noin 1 HP:ksi. Joo, mä vannon, veli. Come on! Yes, sir! Mä oon voittamaton. Tuu voittaa lentokone, mä vannon, mä varsinkin. Kato, se tulee, en mä jaksa. No hyi! Painu pois! Tää on ihan mun näköinen peli. Siis tää ei voi tehdä mitään mulle tääkään vituu. Mä vaan oikeesti pyörittelin tätä. Joku koira. Siis oikeesti jos OG-portti tulis takas, niin mä lupaisin, että mä voittaisin seuraavan FNCS, koska mä oon aina ollut ihan sairas OG-portti. Okei, siinä on vihu. Mä ehkä haistoin, että tässä on vihu. Koira haisto. Koiran haisti. On. Tässä on vihu, jos sä lähden. Oliko? On, tuolla se menee. Eiks se ois ihan reilu, se saattaa? Eihän tää tee mitään muuta kämppää. Kato. Kato, se tulee haastaa. Kato siitä vitun paneeli. Vittu mikä perserreikä tuolla on sattunut. Voisko tää lopettaa tommosen? Onks tää vittu tää? Miks tää kämää? Tää rotta tiistaa vielä kaikille. Come on! Tupla V! Tää kaveri tsiittaa, sillä on tässä joku ramppi ja se heittää kouniin. Mitä vittu tää tsiittaa, veli? Veli tanssi. Ei siinä, siinä. En mä just ounannut tota, tolle jätkälläkin oli spasia kaikki. Ihan hemmetin kova. Toi oli tärkeä, että toi ei saanut mun yhtään oi, että toi kultainen spasi kyllä hellis. Toi oli vaan tärkeä, että toi ei tehnyt yhtään damakea muu, koska mä en muuten saa sieltä mitään hyötyä. Mä sain nyt sieltä itelle ja tää on niinku tuntuu tuonne. Siellä. Älä ammu mua, ei vittu mä jaksaa. Mä kuolin rehellisesti. Vittu menee mun. Eli itkee. Okei, tää on ihan tarpeeksi hyvä haastevideo oikeesti. Mä pääsin oikeesti aika pitkälle. Se on oikeesti aika vaikea haaste. No ei siinä, ehkä tuu uusia kanavaa, pistikää kanaa tilaukseen. Mua ärsyttää. Ja laittakaa like ja kommentti, jos haluat jatkoskin OG Fortniteissa videoita, haasteita. Ja kommentoikaa, mitä haasteita te haluaisitte OG Fortissa, koska mä toteutan. Mut joo, kiitos kaikille, kun tuo video. Se on mun puolesta seuraava video. Moro!